Heipä hei rakkaat katsojat, täällä ollaan edelleen Voiselassa ja nyt on luvassa maailmanhistorian ensimmäinen Tohtori Västi live! Johanna, kuvissa sinä tekät. Ai, ai, ai. No niin, Västi. Tuu tänne. Tälle mut puolelle. Et sä vois sieltä kato vastata. Ottakaa joku siitä kamerasta. Täytyy nyt jonkun kuvata kuitenkin. Tulen no nyt niin. Tänne sieltä. Hyvä. No niin. Timo kuvaa. No niin. Päivää, päivää. Tervetuloa, tohtori. Mukava, kun pääsit paikalle. Aiku kiva tulla paikalle. Juhalla on aina kamera kädessä muuten, se nukkuukin ton kanssa itse asiassa. Juhahan on siis todellakin meidän kuvaaja ja kotoisin tuolta Pohjanmaalta, niin kuin varmaan kuvasta näkyy. No niin, tohtori, me ollaan saatu ihan älytön määrä kysymyksiä katsojilta sulle. Joo. Ja sä oot näin vastaillut, mutta nyt otetaan ensimmäistä kertaa näin livenä. Ja tässä olisi meillä kysymyksiä, niin annetaanko paukkua? Annetaan paukkua. Sä oot valmis. No niin, Kalle kysyy seuraava. Hyvä tohtori, olen seurannut osiotasi aktiivisesti ja noudatan naisiin liittyviä neuvojasi hyvin tarkkaan. Vaikka olen noudattanut niitä, en silti ole suosittu naisten keskuudessa, joten kysymykseni kuuluu, miten saan naiset kiinnostumaan itsestäni? Vastaa Kalle. Rahalla. Kiitos. Oliko se siinä? Se oli siinä. No otetaan sitten heti seuraava. Tänne on lähettänyt Miia. No herra, kaikki tietävä Västi. Kumpi tuli ensin, muna vai kana? Se on Miia sillä lailla, että muna. Muna on aina ensin. Kaikissa keisseissä. Kai se on. Minkä takia? No se täytyy olla muna, että saadaan siitä sitten jotakin kaunista aikaiseksi. Kai. Seksi. Seksi. Okei. Toivottavasti Miia. Tohtori Västin munat helpotti sun oloa. No niin, sitten nimimerkki Epätoivoinen kysyy seuraavaa. Tää on paha keskity, Juha. Minulla on ongelma. Olen kolmion draamassa. Minä olen se mies ja minulla on siis kaksi naista, jotka eivät tiedä toisistaan. Rakastan vaimoani, mutta rakastajani on niin kuuma ja täydellinen sängyssä. Mitä minä teen? Haluaisin eroon rakastajastani. Siis se oli Miia. Eikö tää oli Epätoivoinen? Muna. Eikö siis sillä on täydellinen rakastaja, mutta se haluaa eroa siitä. No se haluaa siitä eroa, koska se rakastaa sen vaimoa kuitenkin, mutta se on erittäin hyvä tommonen vaakamampu kumppani tää rakastaja. Tar. Miksi se haluaa eroa siitä? Eikö se ole vähän niinku... No se ei halua olla kahden naisen mies. Mitä semmos, sulla on varmaan hyvin tuttu, Juha, tommonen kahden naisen keissi. Joo, niin. Oliko se, mikä se viimeinen kysymys oli? Oliko niin? Tohtorilla ei ollut tähän vissinkään. No otetaan viimeinen sitten, tänne on lähettänyt Pohjoisen Pimuut. Ja toivottavasti nyt saadaan joku vastaus. Mitä pitäisi tehdä, kun eräällä miespuolisella ystävällämme seisoo usein? Emmekä me viitsi huomauttaa siitä hänelle, vaan nauraa kiherrämme ja hän ei tiedä miksi. Onko asiasta huomauttaminen ihan asiallista? Eikö se erektio-ongelmasta nyt kyse? Niin, eikö se ole hienoa, että niinku ajattelisit, että jos olisit nainen ja miehellä seisoo sun vieressä, niin eikö se ole niinku hieno homma? Tavallaan... No, mutta jos te olette esimerkiksi kirkossa, niin ei se... Vai miten teillä niin, Pohjanmaalla? Niinku... Niin. Joo, kai. Pitäisikö tästä asiasta huomauttaa? No niin. Siis mun mielestä ei. Se on... Eli antaa seistä vaan. Kyllä, antaa seistä vaan. Se kuuluu niin kuin terveen miehen elämään. Hyvä. Oliko sulla vasta jotain hommia? Kuvaushommia? Joo, mulle taas on itse asiassa. No niin, tohtori Västille saa lähettää kysymyksiä jatkossakin. Luultavasti Västi ei enää ikinä kyllä tule liven studioon, mutta jos sulla on jotain kysyttävää, niin lähetä kysymys osoitteen voisi.fi kautta. Västillä varmaan itsellä menee aika hyvin, kun se tietää niin hyvin aina, että mitä missäkin tilanteessa pitää tehdä. Niin, mä oon kanssa käsittynyt, että siinä menee heille vetiin.